Moi, mä oon Markus Elffeltä. Elffe on palvelu, joka yhdistää ikäihmiset ja nuoret musiikin harrastajat. Käytännössä se voi tarkoittaa vaikka sitä, että Elffe käy kerran viikossa seniorin luona, kuuntelee musiikkia hänen nuoruusvuosilta, muistelee niitä pienen kävelylenkin lomassa. Kerran pari kuukaudessa voidaan tehdä pidempi konserttiretki tai muu musiikin kautta virkistävä retki. Todellisuudessa palvelu voi sisältää ihan mitä tahansa, sillä joka ikisen seniorin kanssa tehdään ensimmäisellä kerralla henkilökohtainen suunnitelma siitä, mitä Elffe ja seniori yhdessä tekevät. Tämä ensimmäinen kerta on maksuton, jonka jälkeen palvelu maksaa 49 € tunnilta. Läheinen saa joka ikiseltä kerralta pienen tarinanpätkän ja kuvan, videon tai nauhoituksen siitä, mitä kivaa musiikin parissa Elffen kanssa on tehty. Kaikkiin Elffeihin voit tutustua osoitteessa elffe.fi. Mäkin on siellä. Nähdään!